No niin, morjesta. Nyt ollaan täällä Kilpisjärvellä ja alunperinhan piti lähteä tonne Kevo- ja Paistunturin suuntaan, mutta kelit näytti siltä, että täällä olisi varmemmin hyvää hankia hiiheltävänä. Eli ollaan tässä Kilpisjärven retkeilykeskuksen parkkipaikalla ja tässä ahkiot pakkaillaan ja lähdetään kohti Tsahkalijärveä. Ja siitä sitten tonne ylemmäs tuntureille. Alunperin suunnitelmissa tässä on, että lähtisi tonne Lossujärven suuntaan ja Meekonlaaksoa kahtelee ja sillä akselilla sahailisi siinä, mutta katsotaanpa mihin sitä päätyy. Tuohon parin päivän päähän aika kovaa tuulta luvattu, niin katsotaan muuttaako se suunnitelmia vai ei, mutta eipä siinä, pakkaillaan nyt ahkiot ja lähdetään mäkiä ylös. No joo, ja tällä kertaa ei olla reissussa yksin, niin mukana on Jyrki. Morjes. Jyrki lähtee mua opastaan tonne tunturihiihtelyn saloihin, eli itsellähän tää on ekaa reissu ja Jyrki on jo kokenut kehäkettu näissä hommissa. Katsotaan mitä tulee. Hyvä reissu tulee. On sitä kamaa taas mukana. Voi kaduttaa tuossa ylämäessä sitten. No joo, lähdettiin liikenteeseen ja kipuamaan. Itellä jalassa nämä mun mehtäsukset ja sitten on 2 metrin karva ja se on leviä, mohairi, niin nousee kyllä iloisesti. Joo, mulle ainakin peloteltiin, että tässä on kovin nousu heti tänne Tsahkalijärvelle. Saa heti hyvä esimahu, mitä täällä voisi olla pahimmillaan luvassa. Nyt siellä alkaa tuo Jyrkin nousu, mutta yllättävän kivasti menee. Raskastahan tää on, mutta pitää tosi hyvin tuo karva. No joo, saavuttiin tähän Tsahkalijärven kodalle ja vaikka tuntui, että vielä voisi menohaluja olla, mutta jäähän kumminkin tähän. Kello rupeaa kohta olemaan 8, niin oli siinä ihan hyvä totuttelu tälle päivää, kun Kokkolasta lähdettiin aamulla ajeleen. Niin mikäpäs tässä. Saapa nyt ainakin ensimmäisenä iltana vähän nuotiopaistaa ja makkaroita ja komia saana näkyy tuolla taustalla. Ja nyt tässä ei ole ketään muitakaan leirissä, niin kelepaa jäähän istuskelee. Päiväretkeläisiähän tässä pyörii ja sitten noita kelekkoja menee, mutta eiköhän ne rupee nyt hyytyy, kun ilta laskeutuu. Täytyy myöntää kyllä, että jännitti pikkusen tänne reissuun lähtö, kun ei ole ennen tosiaan tullut käytyä napapiirin pohjoispuolella talvissa aikaa. Eli ei ole mitään kokemusta tuntureilla hiihtämisestä, niin pikkasen jänskätti. Niin. Mutta nyt rupeaa jo vähän pahin jännitys helpottaa, että ensinnäkin jännitti nuo, että miten jaksaa raskasta ahkioa vetää mäkeä ylös, mutta se meni oikein hyvin. Oli kyllä hyvät nuo karvat ja
Tällä lailla, niin nyt rupeaa helpottaa. Oluenkin avasin nyt, niin otetaan kuule pienet silleen. Oli yllättävän upottavaa tossa, että oli kyllä hyvä, että otin nuo lumikengät mukaan, että puoleen reiteenkin tuossa välillä upotti, kun oli aluksi mukaan vähän pehemiä, mutta sitten upottikin. Niin. No joo, tuossa vesiä keittelin ja sen päälle sitten makkarat paistelin. Meetään vähän iltapalaa nassuja, ruvetaan koisiin. Kaakaukki pistelin tossa noin. Mutta joo, huomenna uusi päivä ja todennäköisesti sitten Saarijärven tupaa kohti ja katsotaan siinä miten homma jatkuu, mutta ei kai siinä öitä. No niin, huomenia. Täällä heräilty uuteen aamuun ja tämmönen oikein kiva tyyni ja vähän jopa aurinko meinaa paistella. Pitäisi tulla nätti päivä. Joo, yö meni ihan kivasti. Itelle tyypillisesti vähän heräilee aina kun pyöriskelee ja heräsin tarpeillenikin tuossa yöllä, niin oli ihan kiva revontulikaari tuossa päällä, mutta ei jaksanut alkaa kuvailemaan. Mutta joo, tänään on semmonen 12 kilsa hiihtopäivä sinne Saarijärvelle ja ei oo kiirettä, niin otetaan oikein rauhallinen aamu tässä näin ja aletaan kahvin keittoa ja aamiaisen syöntiin. No joo, rupeaa aamusekoilut, tulee hyvällä mallilla. Teltta vielä läjää ja kamat tahki on, niin pääsee tien päälle. No niin, liikenteeseen. Mittari näytti, että plussa-asteita olisi. Seurataan tätä niin sanottua keppireittiä tonne Saarijärven tuvalle ja siihen sitten yöksi. Huomiseksi on luvattu kovaa tuulta heti aamusta koko päiväksi seuraavaan päivään. Ihmetellään siinä, mihin keli kehkeytyy. Vähän sipsipaussia ja vettä naamaan, niin jatkuu tuo nousu tonne. Ihan kivasti sitä tässä jo noustu, mutta tonne se jatkuu.
No joo, nyt rupeaa ole maisema kohilla. On ollut kyllä itselle aika rankka päivä. On ollut kyllä melkein koko ajan enempi tai vähempi nousua. Mutta ei siinä mitään. Nyt rupeaa vähän helpottaa. Nyt on ehkä enimmäkseen lasketellaan tonne Saarijärven Tuvalle päin. 2-3 kilsaa maksenään. Kyllä se tästä. No joo, tosiaan täällä Saarijärven autiotuvan ja vuokratuvan pihapiirissä ollaan ja teltan pistin tähän pihalle pystyyn. Ja aikamoinen ruuhka tässä rupeaa olemaan, että tuohon varaustuvan puolelle tuli useampi tyyppi justiin äsken ja aikaisemmin tässä oli jo pari tyyppiä ja sitten tähän tuli vielä Kelo Outdoorsi opastettu ryhmäkin tähän pihaan. Oli mukava turista Jereen kanssa, kun ollaan jokuisia sanoja Instassa vaihdettu aina silloin tällöin. Mutta joo, oli vähän rankka tuo nousu itselle, kun ei ole oikein hirveän hyvässä kondiksessa, mutta ihan ok meni. Ehkä yksi rakko tuli tänne varpaan alle, mutta muuten ihan hyvin. Mitä nyt vähän painaa tuota lihaksissa. Mutta nyt tässä onkin pullakahvit, tuossa tuli veettyä heti kärkeen ja vettä juotu ja nyt sitten syömistä loppuilta ja palautumista. Joo, ja tuossa kun lähdettiin hiihtämään, niin tosiaan Kilpisjärven parkkipaikalla oli pari vapaalla jalalla videoilta tuttua kaveria, heti naamat tunnistin, niin siinä vaihdettiin kuulumisia. Ja on tossa useampi retkeilijä jo myöntänyt tuossa mun videoitakin kahtelun. Niin täällä bongailee erämaassa kaiken näköisiä tuttuja. Ja reissun näin alussa saapa nähdä ketään vielä näkyy. Joo, tonne olisi kyllä tupaan mahtunut ihan kivasti. Mutta on se mukavampi täällä teltassa omassa rauhassa istuskella ja ihmetellä elämää. Joo, tossa oli onneksi tommonen pikku jokipätkä, niin mikä sulana, niin sai ämpärillä haettua veet, niin ei tarvi kuin tässä lämmäyttää vaan. Niin se ei oo tuo lumeen sulatus mitään lempparihommaa, vaikka tässähän se nyt menee samalla kuin teltassa istuskelee. Keitellään vielä viimeinen termari täyteen vettä ja ruvetaan koisiin. Tai kai siinä öitä. No niin, huomenta. Ei täällä nyt ihan niin kovaa tuulta, mitä ne lupaili tossa noin. Mutta ihan hyvin tuli nukuttua. Pakkastakaan ei taida häävi olla. Aika lämmin keli.
Mutta on tuolla tommonen aika vilaakka tuuli käy. Mutta joo, ruvetaanpas pikkuhiljaa aamupala hommia. Eilen tossa vähän tehtiin suunnitelmia loppureissulle, niin jätetään se lossu välistä, että sinne on niin pitkä matka. Ja tarkoitus vähän keskittyä tuohon piliikkimiseenkin, niin tästä löytyy lähempääkin rautuvesiä. Niin otetaan nyt pari päivää vähän lyhyempiä siirtymiä ja koitetaan sitten piliikkiäkin. Mutta joo, voi olla, että mennään todennäköisesti tuohon Salmijärvelle tänään. No niin, leirit kasattu ja nyt lähdetään päivän etaapille. Pikkusen on tämmönen tiukka viima täällä, mutta ei se mitään. Kohta varmasti lämpenee, kun tulee hiki. Joo, olisi ollut vaan vielä voimistuvampaa tuulta tonne illaksi, mutta yöksi sitten rauhoittuu tai yön päälle. No niin, saavuttiin tähän Salmijärvelle ja koitetaan tähän laittaa jäälle teltat. Aika puhuria tässä välillä käy ja sitten ei ole hirveästi lunta jään päällä, niin saa vähän kikkailla, mutta katsotaan mitä tulee. No niin, viimein sai teltakin kasaan. Jouttiin vähän paikkaa vaihtaa. Siinä eka kohdassa oli niin vähän ja pehmeitä lunta, niin ei ollut varmaan touhuja. Nyt sitten tultiin pikkusen keskemmälle järveä ja täällä oli sitten ihan hyvin lunta, en tiedä paljonko. Mutta nyt siellä alkoi ihan tosissaan sitten tuulemaan ankaria puuskia. Mutta se nyt onneksi luvannut, että se yöksi tyytyy, että saa sitten yöllä varmasti paremmin unta sitten, kun ei tarvi miettiä telttaa. Mutta joo, jotain lähemmäs 20 puuskia se on luvannut. Mutta joo, ihan hyvää reeniä tuo tuulessa pystytys. Sai ihan omiavuisen pystyyn ja tuntuu olevan tosi hyvin mintissä.
Joo, sitten kameran kanssa kävi vähän ikävästi. Se oli tossa pyryssä ja sitten se oli vähän niinku ahkion takana, niin keräsi siihen lunta, niin on aivan märkä. En ole vielä koittanut päälle, mutta katsotaan miten käy. Ei oo sääsuojattu tää runko ainakaan. Enkä muista, joku objektiivit mulla on sääsuojattu, mutta ei tainnut tämä ysti olla. Mutta onneksi on tuo Action-kamerakin, niin silläkin pärjää kyllä pitkälle. Nyt on kuule kiflaripaikka. Ensin syödään jälkkäriä ja sitten ruvetaan kahtelee ruokapolitiikkaa. Tuli vaan tässä mieleen, että onhan tää nyt hienoa hommaa. Vaikka ankara tuuli pihalla ja mut sulla on tää niinku oma turvapaikka täällä. Luotetaan siihen, että teltta kestää, mutta mulla on vaan jumalattomasti kaikennäköistä mässyä. Ajattelin makkaroita paistaa kohta, sitten täällä on pitkoa ja karkkia ja ties vaikka mitä. Justiin tuolla pastaateria tekeytymässä ja siihen vähän tonnikalaa. Ja mä oon yleensä semmonen kauhea ylivarustelija, että mä otan ruokaa kyllä aivan mahdottomasti mukaan, etten mitenkään laske, vaan lasken suurin piirtein ja sitten otan vielä aika hyvin ylikin sitä. Täälläkin mulla snäkki oliiveja. Meni melkein koko pussi, mutta pitää säästää tohon pastaan vielä. Joo, pitää vähän tuumailla. Tässä vähän jo keskusteltiin alustavasti, että voisiko huomenna olla jopa semmonen välipäivä, ettei siirtyisi mihinkään. Sitähän on vallaan unohtanut, että mehän tultiin kans Pilikille tänne näin. Nyt kun tämä päivä nyt ei oikein innosta piliikkimään, niin voi olla, että huomenna sitten keskitytään semmoseen. Saapa nähdä. Nyt se on luvannut ihan hyvää keliä tästä eteenpäin sitten, että pikkupakkasta ja aurinkoa ja johonkin tonne alemmaksi voi sitten olla jo plussaakin, mutta pitäisi olla sellaiset oikein täydelliset pilkkikelit. Joo, tää on jännä tää tuuli. Tässäkin tää välillä niinku tyyntyy hetkeksi ja sitten se kerää jonkun ankaran puuska ja alkaa koko teltta heilua. Joku siellä käy näykkimässä, mutta perkele, on siimaa niin paljon. Tais päästä irti. Jotain minisinttejä siellä käy vähän näykkimässä. Joo, pitihän se vähän käydä tuossa rautua koittamassa. Pari näpyä oli itselle.
kaverilla kans pari näpyä. Ihan silleen lupaavaa, mutta harmillisesti ei jäänyt kiinni, mutta ihan hyvin jo tälleen ensikertalaiselle, kun ekaa kertaa yrittää rautua pilkkiä. Saa jo näpyjä. Joo, pikkusen teltta heiluu ja keitin pöhisee, niin on pikkusen ääntä tuvassa, mutta jospa se tästä pikkuhiljaa rauhoittuisi. No joo, se alkaa päivä oleen täys, niin meitsi alkaa nukkumaan. Tuuli täällä vielä nyt vähän pauhaa, mutta kyllä se tästä osaa yötä myöten rauhoittua. No niin, ei muuta kuin huomisiin. No niin, huomenta. Täällä uusi päivä ja aamiaistouhut menossa. Paistelin tämmöstä munakasta. Sitten täällä on vähän ruisleipää ja katkarapusulaatejuustoa. Katsotaan sitten mitä vielä jaksaa. Se tuo telttanaapuri, se pilkkii tuolla Absidissa, se teki sinne reijän, niin se on jo ainakin pari rautua saanut, että en tiedä onko enemmänkin, että käydään kohta vilaseen. No joo, kiirehän se tuli Pilikille, kun kaveri saanut jo pari. Ehkä se mullekin sieltä tulee. Parikymmentä metriä vettä tässä ainakin. Heti kävi tarpeen. Ja ensimmäinen minisintti. Syödäänkö me tämmösiä? Syö, kaikki käy. No niin. Mahtava homma. Saatko sä video? Joo, video päällä. No niin, ja hirviä saaliskuva. Oli iso. Oho, no niin, hyvä. Sai videolle. Oho, Mölli. on komia. On semmonen pikku Jyrkisen nostaa kalaa ja tässä vieressä ei tuu mitään. Mutta se on hyvä, että joku saa. Niinhän ne väittää, että saamamiehet erikseen. Niin.
Joo, kyllä tässä silloin tällöin käy joku vähän matoa maistamassa, mutta olisiko niin pieni, ettei tohon oikein jää sitä kiinni. Mutta on ollut kyllä loistava alku meidän tiimille. Tää on silloin aina tiimipeliä, jos kaveri saa kalaa ja ite jos saa, niin kaikki kunnia itelle. Hyvät miehet aina saa. Joo, näinhän se. No tolla logiikalla kyllä munkin pitäisi saada sitten. No joo, pitäähän se kalalle kaatoryyppy ottaa, niin annetaan kuule paremman saamamiehen ottaa ensin. Ei me yleensä tähän aikaa päivästä oteta, mutta nyt kyllähän se sen verran pitää kunnioittaa saalista, että otetaan kaatoryyppyä. Seriffiä vähän. Joo, otetaan vaan pienet sille. No niin, sitten se on päivälliseksi rautua ja perunamuusia meillä. Näin se menee. Toivottavasti sä vaan annat munkin maistaa sun kaloista, ettei oo, että mä joudun tuon omaan muikuun syödä. Saaliskin jaetaan vaikka ihan tasan, mutta No niin, hyvä. jaetaan kumminkin. Tiimityötä. Kyllä, nimenomaan. Joo, pikku päiväkahvit tässä näin ja pullahetki. Joo, vaikka se ite vannoutunut kiflarimies onkin, niin kyllä tuo voisilmäpitko on kyllä kanssa aika hyvä. Nyt ainakin talvireissulla, niin sitä jaksaa kantaa epämukanaankin täällä. Niin kelepaa semmoista syyä. Joo, kyllä se vähän näyttää siltä, että pidetään varmaan semmonen piliikkimispäivä tänään ja todennäköisesti ollaan tässä samalla paikalla nyt toinenkin yö sitten. Mikäs siinä, kun kalapaikat tässä ihan hollilla, niin on hieno juttu. Piliikkimähän tänne kanssa tultiin. Katsotaan sitten huomenna, että mihin suuntaan. Tuli jo pikkasen iso. Ei oo haavia, mutta tämä käy haavista. Joo. Oli kyllä komia väri. Siinä tuli taas vähän pilikkihommia harrasteltua ja tuli taas useampi tommonen vähän pienempi, niin otettiin nyt tuo isoin rautu noista ja pistettiin puoliksi ja kraaviin sitten, niin saa molemmat huomenna leivän päälle kraavikalaan. Paistellaan ne muut sitten tuossa pannulla ruuaksi.
No niin, ruvetapas paistelee rautua päivälliseksi sitten. Ne on onneksi tommosia sopivia. Mahtuu pannullekin. Joo, perkasin tolle irti kalasta ja suolaavasta nyt sitten jälkikäteen. Ja nahka tietenkin syö, se on raudussa parasta. Raudulla ei silleen niinku suomuja, ehkä joku ihan minimaaliset on, niin ei tarvi muuta kuin ääntä kohti laittaa. Joo, aluksi mietin, että olisi jonkun päälle tätä laittanut, tai jonkun kanssa, mutta sen verran harvinaista herkkua kumminkin, että maistellaan ihan näin pelekiltä. No niin, meni vapaa poikki sitten. Mulla on nyt viehet tuolla vielä veossakin, mutta pitää koittaa korilla teipillä vähän. Ollut kato niin isoja kaloja, että on vapaa koetuksella. Yhtäkkiä alkoi kauhea puhuri. Ei oo mitään luvannut. Teltta heiluu. No, eipä siinä. Ei nää nyt ihan yhtä kovia kuin eilen. Osaa jo tämmösille vähän nauraa vaan. Ja teltta on eilen koeponnistettu. Mitä nyt pikkusen tossa joutui vähän löysytellä ja uudelleen laittaa pari kulumaa, kun oli jotenkin vähän vajonnut tohon lumeen, kun nyt on plussalla. Ei mennyt enää ovi yllättäen kiinni. Jäi vähän alhaalta auki, niin piti vähän uudelleen järjestelmää tehdä. Mutta siinä hyvä esimerkki, että tunturissa pitää kyllä varautua sama mihin keliin. Niin kuin kesälläkin huomannut, että saattaa vettä sataa, vaikka taivas olisi ihan kirkas, niin ne on jänniä ilmiöitä semmoset kanssa. No niin, välipäivä. Kunniaksi kelepaa tässä vejellä kuule yksi olut. Joo, tuossa justiin hokasi, että tämä on oma niinku vaellushistoria. Ensimmäinen tämmönen välipäivä, kun pää 2 yötä leirin samassa paikkaa. Ja kyllä sitä joskus nuorempana ennen kuin oikein vaellusta harrasti, niin tuli otettua pari kertaa justiin tuosta Kilpisjärveltä kopterikyytiä. Piettyä sitten perusleiriä samassa paikkaa ja sitten siinä Kohdejärvellä kalasteltu ja sitten lähi tienoita. Mutta joo, kyllä ite tykkää, että se leiri edes vähän vaihtuisi, mutta tää on kyllä tullut oikein hyvää saumaa tämmönen välipäivä. Mahtavaa, kun sai vielä rautua. Eka kerta kun ollut yrittämässä pilikillä rautua ja saa, niin on kyllä nättiä. Kyllä mä kesäsi on aika paljon rautuja kalastellut ja saanutkin. Että sinänsä tuttu kala. Joo, tää on kyllä huvittavaa tää mun teltassa asuminen. 3 hengen teltta ja mä oon levittänyt ihan täyteen kamaa. Kaikilla on se oma paikkansa, mistä löytyy mitäkin.
Pikkusen taas iltapiliikillä, jos nyt sattuisi joku isomus tulemaan. No joo, iltapalaksi vähän makkaraa ja sitten on granolaa isoa pussia, täysmaitojauhetta, niin kyllä niillä jaksaa nukkua. Joo, siinä tuli taas pikkusen koitettua pilikintää, mutta muutamia näpyjä, mutta eipä kalaa. Jyrki otti tosta apsidista pari pientä. Mutta joo, eipä siinä. Mä aloin tässä kuule pehkuihin, niin kahtellaanpa huomenna lisää ja huomenna pääsee taas liikkeelle. Ei muuten öitä. No niin, uusi päivä. Oikein tämmönen nätin näköinen, aurinko paistaa ja vähän tommonen kylmä vilakka ja pikku pakkanen, mutta teltassa rupeaa olemaan heti tosi lämmin. Joo, tänään pitäisi tosiaan siirtyä tuohon Lähijärvelle. Siellä lisää kalastelua. Nyt aamiais hommia ja pääsis maistaa oikein kraavirautua sitten. Rautu on ollut suolaantumassa. On kyllä maukasta ja pehmeä. Joo. Jatkoon. Joo, rupeaa. Teltassa ole vähän vettä täällä. No, on sitä nyt ollut jo tässä. No joo, täällä on joku nää myrskynarut aika jämäkästi kiinni kyllä. Tuli tampattua heti niin huolella. Kyllä ne sieltä lähtee, kun aikansa hakkaa. Joo, on tää kyllä ihan niinku järjetöntä tää tavaramäärä. Miettii, että nämä kaikki pitäisi saada tonne ahkioon, mikä tuolla alla on jossain piilossa. Mutta joo, eipä siinä. Heitetään nuo ahkioon ja hilipastaan tuon seuraavan tunturin yli. Ja siellä varmaan rupeaa sitten kohta jo järvi näkymään. Ei oo hirveän pitkä siirtymä, mutta kauhean vaivaa sitä joutuu nähdä yhden siirtymän takia. Joo, kyllä tässä tommonen yksi välipäivä rupeaa olemaan aika maksimi, että kyllä siinä tekee mieli jo maisemaa vaihtaa. No niin, hieno lähtiä hiihtelee. Ensimmäinen oikein tämmönen
aurinkoinen päivä, niin saa olla aurinkolasit ja aurinkorasvaa naamassa. Joo, ei mikään pitkä matka tosiaan oo. Ja ihan kivasti hanki kantaa, vaikka ei tässä jäällä ainakaan, niin kumpparia ei kanna. Uppoo heti polovia myöten. Joo, ne on monesti komeimmat maisemat takana päin. Joo, siinä on kyllä varma ahman jälki. Sinne hyppinyt johonkin. Meidän rautovesille tietä mennyt. Pahaapa sanoa, että kuinka tuore tuokin. Joo, on se julumetun kokoinen jälki, kynnet näkyy. Sillä on sama suunta kuin meillä. Siinä pitäisi jossain olla järvi, mihin rannalle jäädään yöksi. Kyllä se täytyy niin uskoa, kun Kepsi näin sanoo, ja Jyrki on täällä käynyt rautoja narraamassa ennenkin, niin täytyy se uskoa. Joo, jos tää onkin tähän laittaisi. Kävin tuossa jo vähän tutkiin tätä lähialuetta, niin jossain upottaa enempi ja jossain vähempi, niin tässä oli tämmönen tosi kova hanki. Ja jos siihen laitetaan teltta pystyy sitten. Joo, onhan se makiaa, kun aurinko paistaa ja on lämmintä, mutta on tää kyllä aika armotonta täällä. Nyt täällä ei tasa ainakaan tuule juuri yhtään. Niin. Muuten täällä olisi melkein niinku speedokelit, mutta joutuu tuolta UV-säteilyltä vähän niinku suojautua, ettei aivan pala karrelle. Mutta joo, suunnitelmana nyt, että mennään eka Pilikille tohon ennen kuin rupee mitään telttoja hötkyilemään. Niin naatiskellaan. Nyt tuli jatko varsinkin tarpeeseen. No niin, koitetaanpas vähän Pilikkiä. Joo, nyt ei ole kyllä paljon vettä.
Joo, tälleen nyt kun on vähän useampi yö nyt tällä takana, niin vähän jo hahmottuu, että minkälaisen apsidikuopasta ei tee tarvii. Että ei sitä tarvitse pohjia myöten kaivaa. Että joku tämän verran ihan kiva. Ja ei tarvi kuin semmonen pikku nurkkaus kaivaa, niin ei pöytätilaa sitten paremmin. Välilläkin saa olla tarkkana, että ei liikaa kaiva, siellä voi olla sitten pehmeitä lunta ja sitten uppoo liikaa. Pikkusen kaivaa ja sitten talloo tänne näin. Joo, makia paikka. Keli on komia ja meillä on hieno leiripaikka tässä ja saatiin kuivalle maalle. Eilen oltiin vesillä tääkössä, mutta nyt meillä on teltta kuivalla maalle. Joo, nyt ei tosiaan, käytiin pikku pistolla tässä järvellä, niin ei kyllä tullut näpyäkään rauduista. Niin tää kohta jatkaa harjoituksia. Keitellään kaffit ja katsotaan uusi paikka. Joo, kiflaria naamaa, niin kyllä se siitä. Se valaisee päivää aika lailla. No joo, tultiin uudestaan Pilkille, niin nyt tommonen pikkusintti tuli suhteellisen nopeasti. Ihan lupaavalta vaikuttaa. Sais vielä muutaman lisää, niin pääsis vähän syömään. Eikä se kraavikaan haittaisi aamuksi mitään. Joo, taas vähän katkes enemmän tää mun vapaa. Se oli aluksi muutamalla säikeellä kiinni ja nyt se sitten irtos kokonaan, mutta sain samoilla Jesse-teipeillä tai Gorilla-teipeillä niin vielä korjattua. Se ei välttämättä kovin isoa rautua kestä, mutta nämä sintit menee hyvin. Nyt on ollut sitten hiljaisempaa. Ei oo muuta kuin tuo yksi pieni tuli. Ei näpyä. Muutama reikä tuohon kairattu. Niin kelepaapa sitten tulla aamulla koittaa uudestaan. Ihan veti kuule siimat sirrille. Joo, semmonen. Ei se nyt iso oo, mutta komia ja on siinä vähän syömistäkin. Joo. No joo, sinne se aurinkokin laski ja eipä siinä Pilkillä tullut enempää, että pari rautua tuli. Nyt siirrytään tänne teltan suojiin vesiä keittelemään ja mässäilemään. Paistellaan raudut tuossa pannulla voissa iltapalaksi ja syödä mitä pussien kätköistä löytyy. Joo, on kyllä taas komia leiripaikka. Että mukava, kun tunturihuippujen keskellä järvi, missä saa rautuja pyytää.
Joo, se on kylmi yö takana. En tiedä paljonko oli luvannut jotain 15 astetta. Mutta toisaalta nyt on taas sitten lämpimi aamu. Tuolta heti kun aurinko rupeaa paistaa, niin teltassa on kyllä mukava plussakeli, tarkenee kalsaripaijalla hyvin. Siinä oli tosiaan yöllä oli aika komiat revontuleet siinä paikoin vähän. Tai koko ajan oli semmosia hailakoita jossain ja sitten hetkittäin sitten oikein voimakkaat ja komiat ympäri taivasta. Joo, ja tällä reissulla mulla nyt on ekaa kertaa testissä tämmönen vähän niinku 2 pussin taktiikka. Täällä on tämmönen -6 komfortti tuntuva pussi ja sitten on tämmönen retkipeitto. Eetu Völjyssä tehnyt tämän näin, niin ajattelin, että tällä saa kivasti sitä sääjeltyä sitä lämpöä. Ja sitten kun tää peitto on kuitua, niin se keräisi nuo kondenssikosteudet sitten eikä meni suuntuva pussiin. Niin ihan hyvältä systeemiltä vaikuttaa. Nyt on ollut vaan niin lämpimiä öitä, että ei ole tarvinnut oikein olla mikään systeemi niinku, tai ei ole tarvinnut niinku täysin kiinni olla kaikki, että peitto on ollut tossa päällä ja ei ole oikeastaan ollut edes kiristettynä ja sitten tuolla alla ollut makuupussissa. Että nyt oli eka yö, kun siellä oli oikeastaan makuupussi kokonaan kiinni. No joo, jos tässä on pikku aamupilikin, että ne aamupalaa, niin tässä kun rautuvesillä ollaan. Joo, tässä kohtaa on niin vähän vettä, että ei puhettakaan, että kerkeisi laittaa kameraa kuvaamaan, kun kalaa kiinni. No joo, kyllä sitä tämmönen pikkurauto tuli. Koitetaan vielä, tulisiko niitä lisää. Joo, kylläpä se maistuu paistettuna ruisleivän päällekin. Joo, suhteellisen tuoretta. Eilen en kerennyt tosiaan niitä rautuja paistaa, mutta nehän oli jo jäässä. Jäässä siinä melkein heti kun nostin. Hyvin säilyvät tähän aamuun. Jaha, täällä tuli naapurin ravintolasta tuli jotain. Tähän pöytään oli tilattu tämmönen Tex-Mex. Oli tänne Big Mac taco. Okei. Joku semmonen juttu tää on, mutta Joo, kyllä kiitos. En muista tilanneeni, mutta kyllä kelepaa. Oi et. Oi kiitos. pikkusen otti väriä, mutta niin. Joo, ei se mitään, se on rapsakka. Oho, onpas makia. Joo, se aina meinaa semmonen epätoivo iskeä tässä, kun kamoja laittelee, kun niitä on ympäriinsä, mutta pikkuhiljaa ne sieltä palaset aina loksahtelee kohille ja nyssykät rupee täyttymään ja semmoista.
Tää on kyllä lämmin päivä tulossa. Saa kyllä kesävaatteella hiihellä kyllä. Tuon tarkoituksena mennä kahteleen tonne vähän Viittakurulle päin. En tiedä mennäänkö siihen asti, mutta käydään vähän kurkkaa maisemia ja sitten Saarijärven tupaa kohti, että siihen varmaan sitten lounaalle ja siitä jatketaan sitten vielä vähän johonkin eteenpäin. Että se on varmaan, voi olla sitten meidän viimeinen leiri tälleen reissua ja ehkä sitten huomenna Kilipikselle johonkin lakanoihin yöksi. No joo, lähdetäänpä hiihtämään. On kyllä lämmin keli, on niinku kesäkeli. Sillä vaan jotain vähän auringonsuojaa päälle. Muuten voisi hiihellä vaikka alasti. No se semmonen sisältö tulisi sitten johonkin eri alustalle. En tiedä, olisiko tilausta. Sieltä pitäisi painella yli. No, siinä on hienosti jäänyt lumeen pintaa ahman jälki. Lähdetään taas seuraamaan. Ahma johdattaa meitä. Joo, tuossa rupesin vaan miettimään, kun menee tommoset isommat ja sitten pienempiä jälkiä, aika samannäköisiä, niin voisiko olla jopa ahma ja pari pentua. Tahtokaapa nyt tuossa menee isompaa jälkeä ja samanlaisia pienempiä jälkeä. No joo, tultiin kahtoon tää Viittakuru, tämmönen nähtävyys, vanha ruosteinen viitta. Joo, jätettiin ahkiot tohon alamäkeen ja lähdetään nyt takaisin ahkioille ja sitten Saarijärven tuvalle. Siellä voisi pitää pienen lounaspaussi. Joo, Samperi tuossa droneen lennätteli ja sitten yritin sitä ottaa kiinni, niin nyt ekaa kertaa kävi niin, että vähän propelli osuu sormeen, mutta ei nyt varmaan pahemmin käynyt. Pikkusen lohkes kynnestä palanen, mutta sormi vähän pikkusen hellä, mutta no se rankkaa tää tupettaminen välillä. No joo, pulukka taas perässä ja nyt lähdetään Saarijärven autiotupaa kohti. Tässä olla kohtuu iisiä. 5 kilsaa. Tässä saa ja suuri osa lasketella kelekkareittiä alaspäin. Se on ihan jees. Mutta ei tää vaikka alamäki, niin ei nää omat sukset kyllä luista oikein mihinkään, kun tuo hirviä karva tossa noin, mutta eipä toisaalta mene liian lujaakaan. Joo, tuolla näkyy kaukana pikkupisteet, niin on ne tuvat. Mukava lepposta laskua suuri osa.
saa niinku nautiskella. No niin, nyt saavutaan tänne tuville. Joo, enpä oikein ajatellut, että sitä näin innoissa, että autiotupaan pääsee auringolta suojaan. Mutta tulipa tämäkin päivä koettua. Joo, eli täällä on tämmönen kuivaushuone, mihin saa kamiinaan tulet. Ja sitten on tämmönen iso uusi hieno tupa. Mahtuu useampi. Ja tuossa vieressä on tämmönen varaustupa ja siinä on 2 huonetta, mistä voi petipaikkoja valita sitten. Tai varata. Joo, ilmoja kerran. Joo. Hyvä päästä vähän varjoa väliin. On kyllä. Jos tuo paahtaminen jo äsken katsoin, niin naama punottaa aika hyvä. Se on aina rankka, kun hiihtää tuohon suoraan vastaan aurinkoon. No. Lippa vähän suojaa, mutta ei kaikki. Verkkopajalla sanoo hiihtää koko päivä. Joo, tommonen täytyy installaavaksi laittaa testiin. No joo, tämä illan leiri on tässä lähellä Saarijärven autiotupaa. Aivan komeissa maisemissa tälläkin kertaa. Joo, tää on tää keitinlaatikko, vaikka välillä vähän kyseenalaistan, että onko tää vähän liian iso, niin saa sinne kumminkin hyvin kamaa mahtua. Kaikkia paistinpannuja ja kattiloita ja nyssäköitä ja parit bensaputeelit. Ja sitä tykkään, kun se on noin iso, niin siinä on sitten tätä laskutilaa tässäkin näin. Mutta kyllä sitten on käynyt mielessä, että täytyy ensi talvena heittää joku reissu, niin ilman laatikkoa testata, minkälaista se on. Että en ole aina ollut tuo laatikko, mitä on ollut bensakeitin mukana. Joo, iskipä kyllä nätin illan tähän vielä viimeiselle illalle. On kyllä huippu näkymä tästä apsidista. Kelepaa tässä kuule ottaa pienet sille. Oli joku tämmönen tumma sahti jäänyt viimeiselle illalle. Joo, evästähän nyt on taas jäänyt vaikka millä mitoin, niin täytyy niitä nyt alkaa sitten pikkuhiljaa tuhoamaan pois. Vielä olisi mennyt vaikka muutama päivä. Ei sitä itse opi oikeikään laskelmoimaan tätä ruokaa. Ja
Sitten kun rautua tuli nyt ihan kivasti, niin siinä meni sitten muutama ateria. Jäi sitten syömättä sen takia. Joo, yllättävän kovasti pakkanen täällä kiristyy. Mutta joo, nyt päätin tämä illan sitten illallisen. Joo, eli täällä on Meksikon riisiä. Sitten jotain salsapapuja. Tortilalättyjä. Sitten vielä cheddar-dippiä. En tiedä miksi tämmönenkin herkku pitänyt jättää niinku viimeiseen iltaan, mutta ei se mitään. Tuleepa syötyä. Jotenkin kauhia kylmä ilta ollut. Ei se ollut vaan jotain 5 astetta, mutta kyllä on varmasti niinku reissun kylmiin yö tuntuu heti joltain -20, vaikka ei sen varmaan ihan niin paljon ole kyllä. En tiedä mikä. Onko kun kuuma päivä, niin tuntuu sitten iltakin kylmältä. Tuossa koitin ootella vielä, että olisiko tullut revontulia tälle iltaan, mutta eipä tullut. Ei se auta muuta kuin koisiin lähtien, niin jaksaa huomenna hiihellä pois täältä. Ei muuta kuin öitä. No niin, aurinkoista huomenta täältä tunturista. Oikein mukava tämmönen aurinkoinen pakkasaamu. Joo, se olisi viimeinen aamu ja ihan hyvin mielin tässä lähdössä sivilisaatioon sitten. Ollut kyllä hieno reissu ja erittäin opettavainen ja mukava, kun on nähnyt tunturissa vähän monenmoista keliä. Kauhia kelekkaralli tuolla. Se on mitä tuossa lähellä kelekkareittiä kun ollaan. Mutta joo, tosiaan hienoja oppeja saanut ja aivan mahtavaa, kun sai elämäni ensimmäiset pilkkiraudut, kun se on ollut haaveena jo pitkään. Tai molemmat. Vaellus avotuntureilla ja raudun pilkintä, niin nyt tuli molemmat samalla reissua. Joo, aletaanpas aamiaishommista. On täällä jäänyt kaiken näköistä vielä pakettipekoniakin. Te ajatteliko marmelaadia täällä vielä. Vetää sitä puuron kanssa paksusti, niin jaksaa sitten hiihellä nätisti. No sitä en lupaa jaksaako nätisti hiihellä, mutta ainakin paremmin.
Joo, saa kyllä mahtavat käryt tähän. Telttaa vielä viimeiseksi päiväksi. Haisee vielä kotonakin. Teltta on niinku tänne olisi höyhennetty kanaa, kun tää on täynnä untuvaa, kun on kaiken näköisiä untuvaa tuotteita. Ei tää huvittavaa, kun tää pölisee vaan. Joo, eli nyt mennään toista reittiä tuonne Kilpisjärvelle päin. Eli tultiin tänne moottorikelkkareittiä ja nyt myötäillään sitten vissiinkin suurin piirtein kesäreittiä. Pitäisi olla lyhyempi, tai onkin lyhyempi ja iisimpi. No eipä tuo kelekkareittikin olisi suurimmaksi osaksi laskua vaan. Katsotaan miten suksi luistaa. Joo, samanlaista keliä kuin eilen. Armotonta auringonpaistetta ja lämmintä piisaa. Enempää ei kärsi vaatteettakaan vähentää. Menee muuten siveettömäksi. No joo, mitäs tossa, onko meillä joku 11 kilsaa tämä päivämatka, niin ja suhteellisen iisiä pitäisi olla tämä nousujen suhteet, enemmänkin laskua vaan. Niin ei pitäisi olla paha. No niin, lounaspaussia tässä. Vielä kun on komiat tunturimaisemat, ollaan täällä ylhäällä. Niin joo, muuten ihan mukavaa tuo hiihtely, mutta nämä Samperin humpparit vähän liian tommoset hikiset näihin hommiin. Ja ihan kivasti mennyt noilla mehtäsuksilla. Tässä nyt oli vähän tämmöistä nousua ja tämmöistä loivaa rinnettä hiiheltiin poikittain, niin siinä olisi ehkä voinut jotain teräskanttia kaivata, mutta ei silleen muuten ole reissulla kaipaillut. Mutta joo, tässä vähän sukkia kuivatella samalla ja syödä ruokaa, niin hiihellään sitten maaliin.
Pikkuhiljaa rupeaa puitakin näkymään. Joo, meinasin laskea tämmösen päälle. Pitää vaihtaa ajolinjaa, ettei ahkiolla vielä. No niin, nyt tultiin Tsahkali jäälle. Tästä hiihelään järven päähän ja sitten sieltä taas alas. Kilpisjärvelle ollaan perille. Täytyy kyllä sanoa, että tässä oli reissun jännittävimmät hetket nämä alamäet. Siinä oli paikoin vähän semmoista pikkusen jyrkkää ja sitten kun ei näillä mehtäsuksilla mikään maailman paras on laskea, niin siinä oli vähän vauhdin hurmaa hetken aikaa. Joo, mutta pystyssä pysyttiin. Sitten kävi kyllä melkoinen lapsus tossa. Kahtoi, ettei yleensä kamera tässä olkaviilekkeessä, niin ei enää ollutkaan. Sitten mä että missä hemmetti se on. Niin katoin, niin se oli ollut koko laskujaa tuossa ahkion päällä. Olisiko pitänyt lähteä jostain sieltä ylhäältä mäestä sitä hakemaan. Se jäi siinä tauolla siihen. Mutta tästäkin se levittiin. No niin, autot hämöttää. Itellä ei kantti kestänyt hiihtää kun laskee näitä mäkiä alas Tsahkalilta. Hetken laski, mut sitten päätin kävellä alas. Kokemushan se tämäkin. Ahkion juoksumäkeä alas. No niin, ei kai siinä. Nyt ollaan autossa jo. Justiin hokasin tässä jonkun matkaa kerittiin ajaa. Että ei hemmetti, eihän mä muistanut loppuspiikkiä pitää ollenkaan. Mutta mitäpäs tässä nyt oikeastaan ihmeempää. Se oli tommonen hieno reissu ja tosi hyviä oppeja tuli ja pääsi taas unelmia toteuttamaan ja tätä rataa. Mutta ei kai siinä. Minä kuule kiittelen seurasta ja palataan seuraavan kerran vähän kesäisimmissä merkeissä asiaa. Vai onko Jyrkillä jotain sanottavaa? Meillä oli hyvä rento reissu. Ei ollut liian pitkiä siirtymiä ja haltettiin olla paikallaankin vähän aikaa. Niin... Kyllä. Ei kai siinä. Palataan kuule asiaan. Morjens. Samperi. Täällä upottaa paikoin niin hyvin. Joo, jäi sormi jalustan väliin kun laitoin. Kyllä lähtee. No niin, katsotaan saisiko heti tärpin videolle. Ui sampeli. Oho. Ei ollut kaukana, ettei tärpännyt saapaskin. Tosi paljon vettä kyllä. Oh. Niin, oli menossa kuvailemaan itseäni pilkilläni täällä humpsain. Joo, kylläpä se maistuu. No niin, nyt ei tarvitse pitää enää vatsaa sisällä.